Erkki, Karko teki ennusteet ja suositus ennallaan, mutta tavoitehinta nousi. Mitä on taustalla? Taustalla on se, että näyttäisi siltä, että ne pahimmat pelot, mitä koronan vaikutuksista nimenomaan pidemmällä aikavälillä on näiden on karkointikin ja muidenkin konepajojen toimintaan, ne on nyt pikkuhiljaa väistymässä ja näyttää siltä, että tässä on tulossa, jos se nyt ihan V-käyrä, niin kuitenkin vähän sen suuntaan, jos katsoo, miten varsin konsistentisti odotetaan, että ensi vuonna otetaan käytännössä kokonaan kiinni se pudotus, mikä tänä vuonna nyt sitten tapahtuu, että tämä on se perusskeema tässä takana, että pahin on takana ja toisaalta kyllä yhtiön arvostus vielä tämän nähdyn nousun jälkeenkin on muuttumattomillakin ennusteilla, se on edelleen ihan kohtuullinen sekä suhteessa yhtiön omaan historiaan että sitten verokkeihin. Monet konepajat ovat peruneet ohjeistuksensa. Minkä tiedon valossa tällä hetkellä edetään ja ovatko kommentit linjassa toisiinsa? Oikeastaan ainoa se, mistä näytetään selvästi olevan kaikkialla yhtä mieltä, että Q2 tulee olemaan ruma. Sekä niin kuin tilauskertymän, ehkä pikkasen liikevaihdokin ja sitten kaiken kannattavuuden osalta. Mutta nyt sitten millä kulmakertoimella nyt sitten noustaan sieltä kovan pohjalta tuossa Q3 ja Q4, siitä nyt sitten näkemykset tietysti vähän vaihtelee. Suurin osa ei ole ottanut siihen minkäänlaista kantaa ja loputkin varsin varovaisesti, että siinä sen suhteen nyt sitten näitä niin kuin haarukka levenee ja arvauksia nyt sitten esitetään eri suuntiin. Kiitos Erkki. Kiitos.